Joo, terve. On aikainen aamu. Tai eihän tuo aikainen ole, mutta minulle on aikainen, kun heräsin tuossa vasta. Nukutti todella hyvin, kun edellisenä yönä ei oikein saanut nukuttua. Niin keskellä yötä särki vähän ottaa jalakkoon, niin valvoin niin nyt kuin todella hyvin. Niin nyt en malta olla kertomata oikeaa kalajuttua. Se on tosi juttu, nimittäin eiliseltä illalta se juttu, niin tyttö tuli tuossa eilen miehinneen yöksi käymään, niin se lähti sitten tytön mies uistelemaan tuonne järvelle ja myö ihmeteltiin, että kun alkoi jo hämärtyä, ilta hämärtyä, että mikä sillä on, kun ei ala tulla pois sieltä. Ja sillä oli tarttunut hirveä hauki uistimme. Ihan todella, se on saanut isoja kikkaloja tuosta meidän järvestä aikaisemmin, niin 7-8 kiloisia, niin haukia, niin, ja kuhakki oli yksi, sehän oli se muistoksen 3-4 kilon pintaan kuhakki sai, niin sanoi, että kyllä se oli iso se hauki. Mutta sille sattui semmoinen tappaus siinä, kun se sitä yli puolen tunnin oli väsytellyt sitä kalloa ja sitten se oli ihmetellyt, että miten se toisessakin uistimessa on kala yhtä aikaa. Ja se sitten moottorinpan ja vetämään rupesi niitä uistimia. Ja se oli väsynyt jo se kala, niin siihen mennessä se tuli jo ihan halakko. Mutta se kuitenkin niin potki siellä aina sitten välillä ja se veti uistimella niitä molempia uistimia yhtä aikaa. Ja tai moottorilla veti. Sitten huomasi, että sehän on nyt toinen niin uistin siinä samassa kalassa kiinni. Ja rupesi sitä ottamaan siinä, niin sehän karkasi sitten siinä. Mutta me sitten vielä kuvaisi sitä, että tuolla puhelimella sitä aukeaa, niin sekin varmaan sotki sitä haueottoa. Niin se oli jotenkin sotkuna ne uistimet yhteen siinä. Ja se nyt luuli, että siinä on kaksi haukea. Ja sanoi, että hän veti moottorilla, että kun se ei ennen hirveästi potkinut siellä jäljessä, niin veti moottorilla, niin jotta kumpiko se on isompi, niin ottaa sen ja rupeaa sitä sitten ottamaan ylös. Ja se tuli ihan venneen vierelle, jos se sai ne kalan siinä, niin sehän karkasi. Se oli pitkään moottorin jäljessä, että se jos olisi nyt sillä yhdellä uistimella sitä ottanut, ja antanut toisen olla vapaasti, niin se olisi saanut sen kalaa. Koukukin oli vennessä. Minä panin tuossa viimeksi kun läksin uistelemaan, niin koukun siihen. Koukun kaiken varalta, jos iso hauki tarttu. Olikohan meidän järven suuri hauki? Ei se ole suuri ollut, mutta kyllä siinäkin se sai puhelimella siihen videopätkän, niin minä panen tähän jälkeen sen videopätkän, niin siitä näkyy, että on se melko mahtavaa kalaa. On siellä hirveitä kaloja kyllä tuolla järvessä. Sieltä se minun sieltä ison hauen paikalta oli isken. Siellä ne majailoi siinä rinteen. Siinä on sinne luodolta, isolta semmoiselta luodolta on rinne sinne muikkupaikoille, niin ne siinä asustaa ja käyvät muikkuja syömässä sieltä. Niin
Minä katsoin tuossa, kun kahvia join äsken, niin minä katsoin, että joku tässä on jo vaimo kokee, että jo kahvit 5 aikaa aamuisella. Minä katsoin, että joku tässä on käynyt jo kahvit juomassa. Minä katsoin, niin auto on hävin. Auto on hävinnä siitä. Se lähti kokeilemaan uudelleen. Miten aika selliin lähtenä, mutta auto on hävinnä. Joo. Saahan nähdä, että tulloko nyt minkälaista kalloa. Ja tulloko ole, ei se aamulla oikein hirveen hyvä uistimme ottamaan, mutta niin kai se syöpi aamulla. Minä en ole oikein milloinkaan ole uistellut tälle aamupäivällä, tai ihan aikaiseen aamulla. Joo, odotellaan, että tehdään sitten uusi video, niin en malta olla laittamatta videonpätkä. Se on hyvin lyhyt videonpätkä, mutta siitä näkyy, että siitä kun pyssäätätte sen sopivaan kohtaan, niin siinä näkyy, että 2 uistinta on se hauen leuassa. Minua pelottaa ne isot hauet, kun sille ei oikein mitään tie semmoisella. Kyllähän se syötyvää tullut tietysti, mutta kun sitä ei jaksa oikein syyväkkiä. Joo, minä vaan pistän tämän jälkeen pistän sen videopätkän tuohon. Joo, kiitoksia.